Petteri Sainio Nurmijärven Perttulasta. Kotoisin alkuperin ja 17 vuoden ulkomailla jälkeen palasin Suomeen ja erittäin odottavin mielin lähdetään nyt sitten Koven seuraavaan kauteen. Homma on hyvin lähtenyt käyntiin ja ryhmä on ollut hyvin pieni. Meillä on urheilujoukkojen ryhmä on ollut Brasiliassa pelaamassa ja Alokassa aika vie osan kesäharjoitteluajasta ja loput kaverit tulee myöskin nyt ensi viikolla mukaan remmiin. Täytyy sanoa, että poikien asenne on ollut erittäin hyvä. Pienellä ryhmällä toistoja on todella paljon ja on ollut kyllä tähän saakka erittäin tyytyväinen poikien asenteeseen. Eli ensi kauden joukkue tulee olemaan hyvä sekoitus kokemusta ja nuoria kavereita siinä seassa tulen uskomaan tähän ryhmään ihan tosissaan ja vielä pari paikkaa pitäisi siitä täyttää, mutta uskon, että sekin asia saadaan järjestettyä seuraavan parin kuukauden aikana. No, siihen ei oikeastaan ole yksi vastaus, eli oppia tämä suomen kieli uudestaan.